että sä jotenkin niin kuin annat itsesi julkisuudelle, niin sen jälkeen sä oot ihan niin kuin vapaa. Tai että sä menetät kaiken semmoisen niin kuin itsemääräämisoikeudet. Ihmiset voi puhua susta ja sulle ihan mitä vaan. Itse asiassa, miten ihmisillä on pokkaa? Ja niin jälle siis suoraan kadulla tullaan sanomaan laukomaan mielipiteitä. Vittu, sä oot lihonnut jo. Tai kaikkea. Niin, ja piti ruokatapahtuma, niin sinne tuli nainen ihan varta vasten vaan, että en tullut tänne syömään, tuli vaan katsomaan, että kuinka lihava olet.